Toi on aika sairas. Eli jos sä olet Litmosen nimmarilla vanhan kunnon ajaksi lippiksen ja valitsemasi Gilla pelipaidan, niin... Maraa! Keskinenlaista on yhteen nolla! Upea maali! Morjes! Se olisi vähän niin kuin uusi video ja ei mikä tahansa video, vaan aika erityinen video, koska meillä on tänään vähän erityinen vieras. Erityinen peli. Hypätään autoon. Vieraan meillä on Jason Nikkinen, joka touhuu tuolla Gilla vähän niin kuin taustoissa. Iso yleisö ei välttämättä tiedä, mutta tekee elintärkeitä työtä Gillan taustalla. Tai töitä ja töitä. Tekee enemmän niin kuin rakkaudesta lajiin. Ei tee töitä, mutta tekee elintärkeitä juttua rakkaudesta lajiin. Kiva päästä kuulemaan, mitä se oikeasti tekee. Ja ehkä päästään kysyä myös, että miten Gilla nousee sinne Veikkausliigaan, koska musta tuntuu, että Jason on yksi niin kuin isoimmista aivoista tonkin ajatuksen taustalla. Et joo, tänään on ilmeisesti Gillan mertsikuvaukset uusille tracksuitille ja lippiksille. Sitten tähän jotain jasanmaisin juttu ja illalla on elintärkeä peli mennä HP Siegersiin vastaan. Ja jos me se peli voidetaan, niin sitten alkaa näyttää pikkuhiljaa hyvältä sarjataulukon kannalta. Mut kova vastustaja, meillä on useita pelaajia tänään pois, eli tulee paha peli. Joten katsotaan miten käy. Mut eikä siinä, lähdetään johonkin videon pariin tai sille eteenpäin. Päivää. Oi. Huomenta. Hyvää huomenta. Eka mä ajattelin, että vois tässä aloittaa video, mutta koska tää on Jasonin päivä, niin jotain tästä videosta ehkä kuitenkin puuttuu. No niin, kyllähän Jasonin päivän pitää Ferrari olla. Hyvää päivää. Tervetuloa. No niin, ja niin kuin näkyy, niin vieraana on Jason Nikkinen, koska Jasonin päivä, Jason on erikoisvieras, niin pitää olla erikoispuitteet. Eli meillä on tänään näköjään Ferrari-kyyti, mutta kerro Jason, tämä mysteeri Ferrari-kuski, kuka olet? Joo, moi, mä oon Jason, 35-vuotias, alun perin syntynyt Suomessa, nyt viimeiset 10 vuotta asunut ulkomailla, viimeiset kohta 6 vuotta Sveitsissä, mä tulin ihan iluun. Ja muuta Gilla Family moikkaa tänne stadiin taas. Ja miten tän nyt lyhyesti sanois, urheilumarkkinointia ja myös videopelien markkinointia, muuta viihde musiikkialan juttui tullut tehtyä eri firmoissa. Nikella aikoinaan aloitin, sen takia mä oon aika kova Nike-fiilistelijä edelleen, mutta siitä on kohta 15 vuotta Gillassa osa ydintiimiä, että kukahan tässä nyt ei oo sillä lailla missään virallisissa töissä, että on enemmän tämmönen projekti rakkaudesta suomalaiseen futikseen, mikä on itsellekin tosi tärkeä, että sieltä niin kuin äijäkin on aloittanut aikoinaan, niin itsekin saanut tosi paljon siltä lajilta, niin tämäkin on niin kuin meille siisti juttu, että voidaan koittaa tuoda sit jotain uutta takas ja mitä kaikkea me tässä vielä keksitäänkään, niin yep. Se on tässä niin kuin semmoinen tausta-ajatus, jos joku miettii, että minkä takia tätä tehdään, niin se on iso syy ainakin. Että inspiroidaan nuoria liikkumaan ja inspiroidaan ja tehdään yhteistyötä kaikkeen kanssa Suomi-futiksessa, että Suomi-futis kasvaa. Todellakin kova juttu. Ja niin kuin Gillan tavoite on nostaa joskus Veikkausliigaan, niin kuulette myöhemmin Jasonilta. Jason on meidän aivot, miten Gilla nousee Veikkausliigaan, niin kuulette siitä sitten myöhemmin. Joo, voidaan siitäkin puhua, mutta joo, auto ei ole tosiaan oma, eli kiitos Mad for Cars, Suomen Enjoyerein kovin autoliike, Uves Garage on myös hyvä. Siisti päivä tulossa, niin lähdetään katsoa, mitä tapahtuu. Jasonin tuntien, niin varmaan jotain aika siistiä. Mitäs me ollaan nyt menossa niinku tekemään? No, meillä on Gillan kuvaukset tänään, me ollaan menossa hakemaan Titta Pihlaa ja tuolta. Niin, meillä on tosiaan Gillan pikku mertsikuvaukset, niin sittenhän piti saada tietysti puhtaa autoa alle kuvaukseen Gilla-tyyliin. Saataan kyyti ensimmäinen Gilla supermalli meidän mertsikuvauksiin, eli Pihlaja. Moi! Moi, tervetuloa! Kiitos. Äiti, tää on joku hyvä. Mä en tiedä, olisiko tuolla ylempän jopa vielä parempia spotteja kuin tässä. Tää voisi olla yksi spotti, mitä testaa. Just tämmönen mahdollisimman raffi. Joo. Niin, koska sä oot valioliigapelaaja, niin että suuttia pitää vähän stailaa, niin ole hyvä. Okei, eli mä nyt et saa pitää kyllä. Mä leikkaan ton pois, että mä en saa pitää. Ei. Kyllä kivasti. Oli nyt viivaa. Meillä on vastaus kolme.
TV-sarjan kuvalla Carpool Karaoke, niin voi tästä tämmönen pikku kysymys sulle, että varmaan jotain kiinnostaa. Sä oot tullut kuitenkin Gillas niin kuin alustasti tässä niin kuin mukana. Miten sä oot ollut tässä mukana? Niin, ei voi sanoa, että aivan alustasti, koska ihan ensimmäinen idea tämähän oli kuitenkin Roope ja Joona ja Mönkkösen ja Litin kaverijengi ja tämmönen niin kuin ihan fiilistelyprojekti. Ja eka kausihan oli aika fiilistelyä. Ja sillai siellä vedettiin harrastesarjaa, mut nyt tosiaan mä tulin tähän isommin taustalle, niin oikeastaan tossa vuoden alussa ja ajateltiin sillä lailla, että siinä oli hyvä pohja jo ja niin kun siistejä juttu jo ekalla kaudella, mut sitten miten me rakennettais tästä isompi juttu Suomi Futikselle ja siihen, että miten saataisiin niinku pelaajille vielä ikimuistoisempi kokemus tästä ja faneille. Siisti mun mielestä, että sanoit just tonne, että oot tässä mukaan silleen, että koette luoda pelaajille sellaisia elämyksiä. Mun mielestä toi on hyvin sanottu, koska sillä ainakin itessä on sellaisia elämyksiä, että vähän niinku elää melkein pelkästään Gillaa ja just kuvittelee, että on tämmönen jalkapallon ammattilainen tuolla kutoslivaris. Ja sit just mitä on jutellut jonkun Tammilehdon ja Markkulan kanssa vähän, niin kyllä joskus Dunkun kanssa ainakin juteltiin, että on niin, niin siisti juttu ja mitä Markkulakin varmaan se tuli ja joku ekan pelin jälkeen siitä tehtiin joku himmeä tiekkö kooste jostain sen kikoista ja hullut kaikki studiokuvat kun tuli jengiin, niin silleen ei varmaan sekään osannut ajatella, että okei, että tää on aika siisti juttu. Joo, ehkä se on tässä sillä lailla, että tulee tästä koko yhteisöstä ja siitä kun on niin kuin paljon ammattisisällöntuottajia mukana, niin se on tavallaan luonnollista. Jep. Onko se niin kuin ollut siinä Eurooppaa? Europelihommassa niinku mukana silleen millä tavalla? Joo, oikeastaan ihan, että mä oon hoitanut sitä niinku keskustelua aika alustasti, että sit ne oli bongannut meidät jostain ja ne oli kyllä niinku eka meihin yhteydessä, mikä oli ihan hyvä. Tai F1 vaihteet kyllä sillä lailla toimii. Sitten sulla on vielä toi, tässä on varmaan se Sumin mestaruus, laatta Sumi Restin biis tuolla. Mikä MP, olisiko tossa hyvä kotikenttä Gillalle tai Sahara? Tää. Niin. Siis ei huono oikeesti. Niin, tuossa on molemmilla puolilla katsomat. Ja tuolla on bollis hyvä vaihtoehto, tästä on tää. No tässä olisi vielä enemmän tunnelmaa kyllä, kun tää on sillä lailla tiivis. Nyt pikku rentoutuminen spaassa ja sit valmiina. Tärkeitä ei pois turisti, Eges ollut running back, Ani, Jokrates, Mönkkönen pois vai? Mönkkönen injuris, Rannista puoliksi injuris. Aika tiukkaa, niin mikä on tämmösen niinku hyvin epävirallinen general manager, niin mitä miettii tästä ja nähdäänkö sut jopa kentällä? Mun pelaajaoikeudethan siirrettiin, Litmanenhan siirsi ne eilen tänne illan haltuun. Eli katsotaan meneekö tilanne niin pahaksi, mutta yritetään nyt. Kyllä meillä on yksi sainaus, tosta tähän voi laittaa sainaukseen. Hey guys, Fabrizio Romano here, last minute transfer alert. Sakari Haikonen from Wilhelmshaven Visa has passed his medical and joins Gilla FC immediately. Hala Gilla, sitten Gilla. Toimistolla. Sos, mitä hän ei? Ai, tehdä rapsua. Mitäs tykkäät meidän uudesta selostusstudiosta Gillan peliin? Ai, niitä katsotte tosta matsiin ja tosta selostus. Tässä on Mikolle ja rapsulle tulee kato selostusmikit. Ui. Sitten me saadaan tosta säädettyä kato striimin musiikki, sä et nyt sitä kuulee. Tervetuloa HBS Jägers vastaan Gilla FC kauden päättäri otteluun. Kauden päättäri? Joo. Trilleri. Okei, okay, päivän kokoomano. Ota 3 nostoa sieltä. No Jason Nikkinen. Sitä seurataan ehdottoman mielenkiinnolla, että mitä tekee meidän villikortti niillä peliminuuteilla, mitä tulee. 7 minuuttia täysin ja vaihto. Mutta nyt mä mennään puolelle ja Arttu Piskari. Tän takia Jokka oli tästä. Real life, en mä skriptaa midiin. Baby, mennään Rio, nimeltään maailmalta piilo. Shoppaan sun Valentino, poppaillaan Don Guerino. Aamusta iltaan. Ei oo nyt mitään fancy dinner, kun ei oo aikaa. Tämmöstä, koska on kiireisiä bisnesmiehiä täällä Gillas. Gillas pitää vääntää duunia. Tänne näköjään tullut vähän uutta settiä tänne Gilla FC viralliselle toimistolle, niin haluatko sä kertoa jotain taustaa? Joo, Koukusin studiohan tää on. Ja tää on vähän sama kuin käy himassilla, että Sveitsissä on joku 300 paitaa varmaan henkareissa siellä, niin alkaa loppua tila, niin mä oon alkanut roudaa niitä tänne. Jengi on toiseksi ollut ihan tyytyväisiä. Ihan varmaa. Jos nyt lähdetään rakentaa täältä. Okei, no tää ei ole mikään rare, mutta tää on mun ekan seuran. Lätsä, EPS, Glenn Kamara pelaa täällä myös, tai siis pelas. Kova. Sitten ehkä eka pelaaja, jota sillä lailla muistaa, että on junnon fiilistely. Mä olin ehkä 6-7-vuotias, tsemppari tuli kakkoselta vielä, niin totta kai Litmanen. Litin kanssa oltiin Damis kanssa, oli kiva reissu, yksi reissu, niin mulla on pari tällaista täällä.
mukan myös. Ajax oli totta kai. Nämä on oikeastaan varmaan siltä ajat, kun Ajax dominoi tsemppäriin. No niin, ja hei, väliterveiset täältä edittipöydältä. Eli Jason on nyt anterialla päällä, ja se haluaa arpoa teille yhden tommosen Lippiksen Litmasen nimmarilla ja yhden vapaavalintaisen Gillan pelipaidan. Ei tehdä tätä sen vaikeammaksi. Ainut, mitä pitää tehdä, on tilata YouTube-kanava ja kommentoit tuohon alle, että Litmanen on ja joku sana. Niin oot mukana arvonnassa. Ja jos viittit, niin me seuraa Jasoni myös IGs. Jason omasta hyvästä tahdostaan nyt arpoa täällä kamaa itseltään. Eli jos teillä on Instagram, niin menkää seuraa Jason IGs. Eiköhän mennä pelin parin aika lailla. Mo. Haraa! Kuvaa video! Täällä on jengiä, sairasmeno. Mä rullailen kiinteistön ja vedän pikku flipin. Temponi luja, joudun unohtaa mun klikin. Kiinnä tilaa! Ja Kiinnä laistaa ottanut yhteen nollaan! Ilta pimenee, mut pidän silmät irti kellosta. Viulut on isot, kun käyn shoppailemassa sellosta. Liikaa painolasti, mutta otan lisää lennosta. Paha ottaa rennosta. Suomi tulee hyvä näköinen. Pakko rikastua. Ja Ilvestälä laittaa 2-0. Uskomaton se. Elämä on kilpailua, josta ei voi irtaantua. Sen ote on liian luja, baby. On tullut rahaa printattua, mut se ei lohduta, kun kyhötän konttoris ilman sua. Mut minkäs teet? Aamulla sama jatkuu. Kai se on parempi palaa loppuun, kun takas alkuun. Kiitää kaunista Gillasse Tsemiä Euroopan valloitukseen. Kiitos teille hyvä yleisö. No niin, peli on ohi ja tajusin, että vaikka on puhuttu tosta, että päästään kuulemaan, että miten Gilla nousee sinne Veikkausliigaan, niin mä en tainnut sitä ennen peliä vielä kysyä. Niin otetaan se nyt. Ja tää on semmonen juttu, että Gilla on joskus maininnut, että tavoitteena nostaa joskus Veikkausliigaa. Ja ehkä yleisin kysymys, mitä multa ei kysytä, että aikooks Gilla oikeesti nousta Veikkausliigaa ja mitä se niinku tapahtuu, niin nyt annetaan itse Jasonin vastata, että omiin sanoin, että mitä hän asian näkee, että miten Gilla nousee Veikkausliigaa. Aivan. No ensinnäkin mähän en oo ikinä tällaista sanonut. Mutta totta kai jossain nettisivuilla esimerkiksi lukee tälleen, ja sehän on niinku ihan viestinnän perusasioita, että välillä hyvä sanoa jotain, mikä herättää keskustelua ja herättää huomioon, niin siitähän tuossa on varmaan osittain kysymys. Että mä en nyt välttämättä voi alkaa tässä sanoa, että olisi edes tavoite nousta Veikkausliigaan tai Mestarien liigaan. Voidaan me sitä siitä kulmasta miettiä tietysti, että jos näin tapahtuisi, niin miten se voisi tapahtua. Mutta sitä ennen kyllä pakko sanoa, että siis Suomi Futiksessa kilpailullisesti ja kilpailupuolella on tosi hyvä taso nykyään. Että jos joku on ajatellut sillä lailla, että kuvitellaan, että vaikka tällä joukkueella, no Ilu ehkä sulla ehkä riittäisikin loppuun asti, mutta jos joku kuvittelin, että ollaan silleen, että joo, ei me tässä mitään, että me mennään tällä jengillä suoraan, tiedätkö, tonne ja tonne, niin ei se nyt välttämättä olisi sit se malli, miten se voisi toimia, mutta ehkä niin kuin, jos ajatellaan teoriassa, että joskille joskus nousisi ylemmäs vaikka Veikkausliiga asti, mitä se vaatisi, varmaan ensimmäinen niin kuin, totta kai joukkueessa olevien omien pelaajien niin kuin määrätietoinen kehittäminen. Meillä ei ole mitään pitkän aikavälin junioripolkua tällä hetkellä, mistä me niin kuin saataisiin tulevaisuuden potentiaalisia pelaajia automaattisesti. Niin totta kai ne, ketä saataisiin joukkueeseen, niin niistä pitäisi saada maksimi irti. Totta kai voisi olla siisti tehdä niin kuin ihan konkreettista juniorityötäkin, ehkä vähän eri tavalla kuin miten perinteiset seurat toimii. Et kun meillä ei ole niitä tietyllä tavalla perinteiden rasitteita, kuitenkin ne perinteet myös tuo sille seuralle aika paljon, että meillä myöskään ei ole niitä junnujoukkoja tällä hetkellä, eikä meillä ole nyt niin kuin mitään tämänhetkistä pläniä, että semmoisia alettaisiin perustaa. Mutta ehkä siihen voisi tuoda jonkun uuden kulman, että Ruotsissa vaikka tuommoinen kuin Dalkurd
niminen jengi niin aika kiinnostavalla tavalla teki tonne, että paikallisista omista pelaajista kehitti niin kuin lopulta ihan Allsvenskan jengen. Meillä toi skauttaaminen on vähän tollaista, että pyydetään frendejä pelaa tällä hetkellä. Että siitä pitäisi varmaan vähän eri tavalla katsoa. Ja niin kuin. Mutta ei sä ettäisi frendejä Duarte Tammilehto ja Niko Markkula. Mutta. Niin, ei, ja lisää on tulos tietenkin. Et, ei sillä kyllä me tavallaan, meidän tapauksessa toi voi toimia jopa jonkun aikaa. Mutta joo, siis että kaikkihan pitäisi tehdä ihan eri tavalla. Että, et toivottavasti kukaan nyt ei ole semmoista kuvaa saanut, että jotenkin aliarvioitaisi niin kuin suomalaiset futista ja sen kilpailullista tasoa, että kyllähän kaikki tiedetään, että mitä se niin kuin oikeasti siellä huipulla vaatii, millaisia treenimääriä, millaisia pelaajia, millaisesta niin kuin siivellästä ne pelaajat tulee ihan Suomenkin tasolla, että se taso on tosi kova. Mutta samaan aikaan kaikki on mahdollista ja tiedätkö, ei tiedä, jos ei kokeile. Mönkkänä lähti pelistä Tierilhimaan, mutta joo, ei me niinku. Niin kuin Jason sanoi, niin ei me tällä jengillä nosta Veikkausliigaa, mutta sanotaan, että Gilla seurana, niin miksei? Kaikki niin, on mahdollista. Saa, ei tässä nyt ole vielä oikeastaan yhtään peliä kentällä kilpailullista hävitty. Että toki jossain vaiheessa se menee vähän vaikeammaksi, voi olla ensi vuonna jo. Jep. Mutta mahdollisuushan tässä oikeastikin ihan vakavasti puhujenkin on, että niin monta juttua ollaan saatu tehtyä ihan eri tavalla kuin ehkä perinteinen seura toimisi, koska meillä on siihen mahdollisuus, meillä on siihen tekijät, osaajat, oikeat ihmiset, niin jos sillä linjalla jatkaa, niin kaikki on mahdollista, mutta samaan aikaan mitään ei ehkä voida luvata, että sen näkee sitten. Jep. Mönkkönen, koska Gilla on Veikkausliigas, mikä vuosi? Nyt on 2-3, niin me ollaan 28. Noniin. Onko se edes mahdollista teoriassa? No, siis matemaattisesti. Mutta jos maksaa pari Joo, mutta sitä ei tehdä, vielä. Koska sitä on tarjottu jo, mutta sellaista ei. Jokainen sarjanousu pitää ansaita. Joo. Mutta siis, no viimeistään 30, sanotaan tällä, että viimeistään 30. No. Jos äijä on vielä primessa. Joo, ja äijä kehittyy tätä vauhtia, niin ei mitään hätää. Ei tässä mitään hätää. Seitä vaan tohon noin, niin mennään eteenpäin. Eikä siinä. Tärkeä voitto tänään HBS:stä. Let's go. Vlogipäällä, moro. Kiitos päivästä. Kiitos.